Mä tein 15 vuotta sitten lavalla tämmöistä juttua, milloin mä tein tämmöisen äänen. Mä kokeilen saaks mitään, kun mä oon vähän vanha. Verenpainet ei ehkä kestä sitä, mutta kokeilen. Joo, odota, lähtee vielä paremmin. Mä tein tätä 15 vuotta sitten ja mä sanoin yleisölle, että se oli kiivainen mursu. Ei olisi pitänyt. Koska 15 vuotta myöhemmin, viime kesänä Haminassa, syytän vähän itseäni. En olisi osunut ajatella, että 15 vuotta sitten joku mursu on ihan rauhassa jossain ja tekee jotain ja sitten golfvirta tuo äänen. Ai saatana, siellä joku kiimainen koomikko. Siis sehän on, mä asun Turussa, niin se oli tosi traagista, että se missasi Turun liittymä ja sitten päätyi Haminaan. Koska mursuille ei ole pakkia, niin oletteko koskaan nähnyt mursu menevän takaperin, koska ei kun niillä on kato ne hampaat tai ne, niin ei ne pysty, kun ne raahaa tälleen. Maahan jää vaan semmoset jäljet, ei ne. Sen takia aikoinaan Belgiassa, kun oli tämmönen maatalouskriisi. Ne ei pystynyt kyntämään peltoja, kun traktorit tuli kaikki paskana. Ne pysykää mukana. Ne vuokras Pekkaniskalta mursuja ja kiitos tästä tuesta. Ihanaa, kun osa teistä tulee mukaan. Joo, mene syvemmälle vaan. Osa on silleen hukupaska. Hyvä soundi. Kuulitteko te tuon jumalauta? Nyt lähti enemmän kuin yksi mursu liikkeelle jostain. Saadaan mitä ensi kesänä Haminassa. Bulmentua.